What does it take to really truly be a champion? Well, it takes more than excuses. It takes more than just giving yourself a pass. Näin homma käyntiin. Karhu basket voittaa yläseiton. Huonostava mestari Karhu vastaan ensimmäistä kertaa finaaleissa oleva Helsinki Seagulls. Seagulls johtaa ottelusarjaa 3-2. A champion, a worker, a believer. Your time is now. Hyvä löytää tänään on tuomman harvinainen dunkki. Carol. Nollaa! Terve! Ja onko Järvi riistää? Järvi loppuun asti! Ja Järvi luki tän syötön, niin se olisi ollut eilisen uutisissa. Jatkaa palo Timi Heinoselle. Upea koppaus ja Timi Heinon loppuun asti!